Tämä seuraava sovelma havainnollistaa derivaattafunktion käsitettä. Sovelma on tarkoitettu opetuksen siihen vaiheeseen, jossa derivaatan käsite on jo tuttu. GeoGebran toiminnoista tutustutaan syöttökentän monipuoliseen käyttöön pisteiden määrittelyssä sekä painike- ja jälkityövälineisiin. Lisäksi harjoitellaan rinnakkaisten piirtoalueiden käyttöä. Sovelman avulla siis tutkitaan, millainen derivaattafunktion kuvaaja on ja miten alkuperäisestä funktiosta saadaan derivaattafunktion lauseke. Painikkeista voidaan valita erilaisia funktioita. Punaisesta pisteestä vetämällä voidaan liikutella tangenttia funktion kuvaajalla. Piirtoalueella 2 liikkuu piste, joka piirtää derivaattafunktion kuvaajaa. Sovelman avulla voidaan siis tutkia, millainen derivaattafunktion kuvaaja on, kun funktio tiedetään. Lisäksi voidaan yrittää päätellä, miten alkuperäisestä funktiosta saadaan derivaattafunktion lauseke. Valintaruutua klikkaamalla saadaan myös derivaatan arvo esille, aloittaen sovelman luominen tyhjältä piirtoalueelta. Otetaan koordinaatista ruudukko esille. Piirretään syöttökentän kautta jokin funktio, esimerkiksi fx on x potenssiin 2. Muutetaan funktion väri siniseksi ja viivaa hieman paksummaksi. Otetaan funktion lauseke esille joko raahaamalla täältä algebra-ikkunasta tai ABC-tekstin avulla. Eli otetaan LaTeX-kaava käyttöön ja kirjoitetaan tänne fx on yhtä kuin ja valitaan objektiluettelosta tuo meidän funktio ja klikataan hyväksy. Muutetaan sitten taustan väriä. Kokoa hieman isommaksi. Näin. Piirretään sitten x-akselille piste A. Eli valitaan uusi piste työkalu ja viedään hiiri lähelle x-akselia. Klikataan ja tehdään raahaustesti, että piste liikkuu ainoastaan x-akselilla. Muutetaan pisteen väri punaiseksi ja kokoa hieman isommaksi. Nyt haluaisimme luoda funktion kuvaajalle pisteen, jonka x-koordinaatti on sama kuin pisteen A x-koordinaatti. Tätä varten meidän täytyy tietää funktion arvo pisteessä A, tai tarkemmin sanoen funktion arvo, kun muuttujan arvo on pisteen A x-koordinaatti. Lasketaan arvo syöttökentän kautta. Nimetään se f-arvoksi ja kirjoitetaan laskutoimitus f eli funktio arvolla a. GeoGebra osaa poimia tuon pisteen a x-koordinaatin ihan itse. Ja nyt algebra-ikkunaan tuli funktion arvo, joka muuttuu pisteen A mukaan. Luodaan sitten funktion kuvaajalle piste, jonka x-koordinaattina on sama arvo kuin pisteen A x-koordinaattina, eli käytetään uutta komentoa x suluissa A, joka poimii tuon pisteen A x-koordinaatin. Ja y-koordinaatiksi laitetaan nyt tuo äsken laskemamme f-arvo. Muutetaan pistettä eri väriseksi, eli muutetaan se oranssiksi ja hieman isommaksi. Ja nyt voidaan testata, että tuo piste B liikkuu aina silloin, kun piste A liikkuu. Lisätään sitten jana pisteestä A pisteeseen B. Ja koristellaan jana. Laitetaan sinne katkoviivat ja viivaa hieman paksummaksi. Otetaan sitten muuttujan x-arvo esille lisäämällä ABC-teksti. Valitaan ABC ja kirjoitetaan tänne nytten LaTeX-kaavalla x on yhtä kuin. Valitaan objektiluettelosta tuo piste A ja
nyt tänne esikatselusta nähdään, että tulee tuo koko piste, mutta me haluamme poimia ainoastaan tuon x-koordinaatin arvon, eli mennään tänne objektiruudun sisälle ja käytetään sitä äsken oppimamme komentoa, eli x-suluissa se piste, jonka x-koordinaatti halutaan ottaa. Ja näin saatiin poimittua tuo x:n arvo. No nyt jos liikuttelemme tätä pistettä A, niin tuo muuttujan arvo pysyy paikallaan ja olisi kiva, että se liikkuisi tämän pisteen mukana. Eli mennään tänne tekstin päälle ja klikataan hiiren oikeanäppäintä. Ja ominaisuuksista paikka välilehdeltä voimme määritellä tämän tekstiobjektin paikan. Eli valitaan tänne paikaksi nyt piste A, jolloin tämä tekstiobjekti kiinnittyy tähän pisteen A-ympäristöön, eli voimme sitä hieman liikutella tässä pisteen ympärillä. Ja nyt kun liikutamme pistettä, niin tuo tekstiobjekti liikkuu pisteen mukana. Piirretään sitten tangentti syöttökentän kautta. Nimetään se tangentiksi. Eli tangentti on yhtä kuin, ja sitten käytetään tuota syöttökentän komentoa, jota se äsken ehdottikin. Eli valitaan tangentti, piste ja funktio. Nyt haluamme laskea tai piirtää tangentin pisteeseen B ja funktiona on tuo meidän f. Eli näin saatiin tangentti piirrettyä. No, värjätään tangentti oranssiksi ja tehdään siitäkin hieman paksumpi. Ja mikäli nimeäminen on pois käytöstä, niin voidaan klikata täältä algebra-ikkunan kautta näytä nimi, jolloin saadaan tuo nimi kulkemaan tuolla tangentin vierellä. Otetaan sitten tangentin kulmakerroin esille syöttökentän kautta. Nimetään se kirjaimella K. Ja käytetään komentoa kulmakerroin. Ja tänne pitäisi nyt sitten määritellä suora, ja tässä tapauksessa se on tuo tangentti. Ja nyt, koska minulla on täällä nimeäminen pois käytöstä, niin tähän ei tullut noita kulmakertoimen arvoja esille. Eli taas täältä, jos laitamme näytä nimi, niin saadaan nuo luvutkin esille. Muuta taas täältä vielä tämänkin väri oranssiksi. Tehdään sitten ABC-teksti, jossa näkyy derivaatan arvo, eli tangentin kulmakerroin. Valitaan ABC-teksti ja kirjoitetaan tekstiksi derivaatan arvo on f pilkku. Ja sitten tänne haluaisimme ottaa taas tämän muuttujan arvon dynaamisena, eli valitaan tänne tuo objekti A ja klikataan sinne ruudun sisälle ja käytetään tätä komentoa x-suluissa se pisteen arvo. Sitten taas tuon tekstilaatikon ulkopuolelle, sulku kiinni ja on yhtä kuin. Ja nyt tänne yhtä suuruusmerkin toiselle puolelle pitäisi saada poimittua derivaatan arvo tuolla muuttujan arvolla x. Ja sehän on nyt tämä tangentin kulmakerroin, eli valitaan täältä objektiluettelosta tuo K. Ja jotta saataisiin tämä matemaattinen osio näkymään vähän kauniimmin, niin valitaan tuo latex-kaava, jolloin tosin tekstistä häviävät sitten nämä välilyönnit kokonaan pois. Eli tänne meidän täytyy sitten laittaa vielä genoviivat välilyönnin merkiksi. Sitten voidaan klikata hyväksy. Muutetaan taas taustan väriä hieman toisenlaiseksi ja kokoa isommaksi. Luodaan sitten valintaruutu, jolla tuo äsken luomamme tekstiobjekti saadaan piiloon sekä piilotaan samalla myös tämä kulmakerroin. Eli valitaan valintaruutu työväline ja kirjoitetaan tekstiksi näytä derivaatan arvo.
Ja objekteiksi valitaan täältä tämä tekstiobjekti kolmonen sekä sitten tämä kulmakerroin. Ja testataan vielä, niin molemmat piilottuu, kun tätä klikataan. Luodaan sitten painikkeet, joiden avulla saadaan muutettua funktiota. Painiketyöväline löytyy täältä oikealta toisesta työvälineryhmästä. Klikataan piirtoaluetta ja kirjoitetaan painikkeen nimi. Nyt tähän toiseen kenttään voimme kirjoittaa funktion lausekkeen. Laitetaan vaikka ensimmäiseksi ensimmäisen asteen polynomifunktio. Luodaan toinen painike, jonka nimi on funktio 2. Ja tässä voisi nyt sitten olla jokin toisen asteen polynomifunktio, esimerkiksi miinus x potenssiin 2. Ja luodaan vielä kolmas painike, jonka nimi on funktio 3. Ja laitetaan tähän jokin kolmannen asteen polynomifunktio, esimerkiksi x potenssiin 3. Nyt painikkeita voi siirtää näistä vetämällä. Samalla huomataan, että myös nuo funktiot muuttuu, eli painikkeet toimii hyvin. Nyt hiiren oikea näppäintä klikkaamalla päästään täältä muuttamaan näiden painikkeiden väriä erilaiseksi. Siirrelläänpä sitten hieman objekteja, eli siirretään piirtoaluetta vähän tänne päin, saadaan paremmin tilaa. Ja painikkeitakin voidaan siirtää hieman tänne päin. Tuolta funktion lauseke näkyville. Valintaruutu ja derivaata-arvo voi ollakin vaikka täällä alareunassa. Otetaan sitten piirtoalue 2 näkyviin, eli täältä klikataan näytä ja piirtoalue 2. Ja se tuleekin näkyviin tänne oikeaan reunaan. Luodaan piirtoalueelle 2 derivaattafunktion kuvaaja. Pidetään huolta, että nyt piirtoalue 2 on valittuna, eli se näkyy hieman tummempana silloin, kun se on aktiivinen. Ja syöttökentän kautta luodaan nyt tuo derivaattafunktion kuvaaja. Eli piirretään tänne piste, jonka x-koordinaatti on sama kuin tuo pisteen bx-koordinaatti, ja y-koordinaattina on derivaatan arvo pisteessä b. Eli poimitaan ensin bn x-koordinaatti käyttäen komentoa x suluissa b. Ja y-koordinaatiksi valitaan nyt tuo kulmakerroin, eli k. Kun klikataan Enteriä, niin tuo piste piirtyy tuonne piirtoalueelle 2. Muutetaan sen väriä oranssiksi, eli tehdään siitä saman värinen kuin tuo piste B on, ja kokoa hieman isommaksi. Lisätään vielä tuonne piirtoalue 2 ABC-teksti, johon kirjoitetaan derivaattafunktion kuvaaja. Ja muutetaan senkin taustaa hieman eriväriseksi. Nyt lopuksi pistetään algebraikkuna piiloon, jolloin saadaan enemmän tilaa tälle itse sovelmalle. Voidaan vielä hieman siirtää piirtoaluetta ja kiinnitetään myös nämä tekstit nuppineulalla paikallaan, niin ne eivät liiku turhaan. Ja tälläkin puolella voidaan hieman liikuttaa piirtoaluetta. Ja muistaan kiinnittää täälläkin tuo otsikkoteksti paikoilleen. Sitten klikataan valintaruutupiiloon. Ja täällä piirtoalue kakkosella mennään tähän pisteen päälle. Klikataan hiiren oikea näppäintä
ja valitaan täältä jälkikäyttöön työväline. Ja nyt sovelma onkin valmis testattavaksi, eli kun vedämme täältä piirtoalue ykkösellä tästä punaisesta pisteestä, niin tuonne piirtoalueelle 2 alkaa piirtymään tuo derivaattafunktion kuvaaja. Ja tuon jäljen saa aina pyyhittyä klikkaamalla näppäin yhdistelmää Ctrl ja F, eli niin kuin Fresh, eli se pyyhkii tuon jäljen pois. Ja sitten voimme valita täältä toisen funktion ja taas lähteä tutkimaan, että minkälainen derivaattafunktio tuonne toiselle piirtoalueelle piirtyykään.